Kai se on se kalan saaminen paras hetki, että saa kohtalaisen hyvä saallin, ettei ihan turha keikka tule. No itse aloitin varmaan noin 12-vuotiaana isän mukana talviverkoilla ja kyllä se jostain se pitää saada se innostus siihen, että ei siinä mikään kurssi kyllä auta, että se pitää olla tavallaan henkilöllä niin kuin luontainen taipumus lähteä luontoon. Ja kalastus on metsästyksen kanssa yksi niitä parhaita harrastuksia, mitä maalla voi tehdä. No kyllä se kuha on ja kun niitä punalihaa se niin harvoin saa, niin mielellähän sitä söisi, mutta kyllä se on melkein Puumalan lohelta haettava jouluksi. Ja se on kuha ahemmate.